Sum. Ja se tuntuu, että on käytetty jo. Kyllä. Joka ikinen kerta. On täällä tämmöiset clip-clop-kengätkin. Niin. Bling bling. Joo, eli Eli Tallinnasta. Tallinnasta niillä voitoilla, mitä oli tuossa joskus taannoin Niin. ostetut arvat. Ja vähän omaa päälle. Niin, joo. Ja tässähän on päävoitto tässä supersummissa niin 35 tonnia ja tässä taisi olla se semmoinen, että pääsee televisioon. Siellä oli se joku Joo. onnenpyörä tai joku muu kisa Siellä oli että. voittoluokat. 35 tonnia on isoin voitto siis ja Joo. 2 euroa pieni. Eli omat takas. Ja raaputetaan tää nyt ensin, tää on vähän uusi juttu, niin siinä on peli 1-3 samaa arpaa, niin Tämä on antaa meidän olla. supersumma. Ollaan. Mutta pitkästä aikaa, millä me raaputetaan? Sä olet tämmöisen Ne mitä lompakosta löytyy. niin Mut katos. harvinaisuuden löytänyt. Löytyy sieltä eesti. Oo. Niin kuuluukin. Eli 3 samaa. Olisi tässä ensimmäisessä. Joo, hyvin alkaa, ainakin tulee voittoa. 2. 2. Pitääkö lähteä kohta Tallinnaan takaisin? Joo. 2. Näin kävi. Mutta näissähän voi olla useampi voitto, että raputetaan ne muutkin pelit. Ja 3:lla TV:llä pääsee sitten sinne televisioon. Joo. Ai, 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 ai. Se taisi olla siinä. Se oli. Ja mitäs toi meinaa sitten? Siinä on 3 mesilästiä, eli mehiläistä siis. Joo, niin sitten voittaa 5 euroa. Kukkia ja mehiläisiä. Siellä on mehiläinen. Ja kukka. Kukka. Ei tullut tällä Ei. kertaa. Eli omat takas tulivat sitten. Joo. Tästä. Ja sitten meillä on vielä tämä bling. Jep. Ja tässähän on päävoitto 5 tonnia. Ja niitä Joo. 5 kappaletta ihan. Ja kuten näyttää tutultahan täällä meidän murkkukaveri. Näyttää aika tutulta arvalta. Eli Kyllä. on niin kuin meidän euroarvon kaveri. Ja jos joku ei ole vielä nähnyt tätä voitonjakoa, niin se on tämän näköinen ja Jep. näköjään kiinnostaa kovasti. Virhe ei kiinnosta. Joo. Eli 3 samaa. Tonnia olisi siellä No. päävoitto. Ja olisi omat takas. Sanoin, että mitenköhän se tapahtuu sitten, kun jos voittaa isosti, niin Ne on 2. miten ne voitot mennä? Okei. Tässä olisi 20. Tää on toinen 10. Joo. Siinä on kohta jo Tallinnan matka kasassa. Tonni. Tuossa on ainakin paljon raaputettavaa tämmöiseksi. 500. Sataa. Vähän kaikkea siellä. Satane. Oi, 500. 5 tonnia. Ai, jos on 5 tonnia. Ei taisi olla siinä. Joo, eli ei tullut mitään. Ei tullut mitään, lähellä kävi, mutta edes 10 eikä 2:kaan. Ei edes 1. No, mutta tämä jää koko ajan. Jep. Joo. Kai toi täytyy käydä joku päivä lunastamassa sitten sieltä Tallinnasta. Joo, mutta ei muuta kuin täältä tähän. Moi moi. Moi moi.